Moikka, mä oon Kaisa. Ja mä oon Saara. Me oon Inhouse Groupilta. Inhouse Group on kasvuhaluisten yritysten myynnin kumppani. Eli autetaan yrityksiä kaikissa eri kasvun vaiheissa myynnin ulkoistusten keinoin. Kaikista tärkeimpänä niin me käytetään Inhouse Groupilla Seidattia meidän myyntitiimien osalta jokapäiväisessä työssä. Eli laitetaan yleisesittelyjä, tarjouksia, itse asiassa myös kaikki meidän sopimukset löytyy Seidatista. Ja ollaan koettu eri myyntitiimien kesken, että Seidat on tosi helppokäyttöinen työkalu. No miksi Seidat? Me ollaan itse Seidattia käytetty jo monta vuotta. Ja meillä on vähän talkkarirakkautta myöskin erilaisiin myynnin järjestelmiin, koska Inhouse ei pelkästään tarjoa sitä niin kuin myyjiä, vaan myöskin me tuodaan ne prosessit ja parhaat työkalut. Ja Seidat on ihan paras työkalu, kun puhutaan siitä B2B-myyjä arjesta. Meillä toimii useita kymmeniä myyjiä eri rooleissa. Niin Seidat on tosi intuitiivinen. Meidän ei tarvitse koskaan murehtia, että jengi käyttää vanhaa brändikamaa. Materiaalit on kaikille saatavilla, ne on aina ajantasalla. Ja periaatteessa niin se yksi järjestelmä korvaa tosi monta myynnin järjestelmää, mikä on sitten taas myyjän taivas, koska se pahin tilannehan on, että myyjällä on miljoona eri tunnusta miljoonaan eri paikkaan. Et meillä lähtökohtaisesti meillä on CRM, Seidat, ei tarvitse olla hirveän monta eri työkalua. Itse asiassa uusimpana juttuna Seidat, jos on tullut esimerkiksi video käyttöön, eli se korvaa taas meiltä yhden työkalun, mitä meidän ei tarvitse käyttää, koska voidaan käyttää Seidattiin. Jos mä ajattelen itseäni Seidatin käyttäjänä, niin tykkään ihan tosi paljon. Sitä on helppo käyttää, mun on helppo aina saada materiaaleista hyvän näköisiä, ilman että mun kuluisi ihan hirveästi aikaa, että mä mietin, että mistä mä löydän jotain tiettyä. Jos joskus tulee tenkkapoo, niin pakko sanoa, että Seidatin asiakaspalvelu on ihan best. Sä saat aina avun sieltä chatista, mutta sit myös jos tarvii enemmän apua, niin aina saat sieltä loistavaa asiakaspalvelua. Hyvä Seidatin tiimi. No siis Seidatin vaikuttavuus on ollut tosi valtava. Me ollaan tehty niin monta vuotta yhteistyötä, että en mä enää edes osaa kuvitella, että meillä ei olisi Seidattia. Että se on siinä pisteessä se meidän niin kuin, Seidatin käyttäjyys. Kun se ei ole semmoista työntekijää in-housella, joka ei Seidattia käyttäisi jollain tavalla. Ja sitten se, mikä mulle on niin kuin, tärkeä mittari, totta kai niiden tuloksien lisäksi, sen lisäksi kun closeataan todella kovalla hitreitillä kauppaa koko ajan, niin se palaute, mikä tulee säännöllisesti asiakkailta, mikä tulee meidän ihmisiltä, Seidat on oikeasti hyvä työkalu, se on kiva käyttää, se ei niinku veetuta. Ja sitten kun myyjät kehuu sitä eteenpäin, niin mun mielestä se on niinku paras referenssi Seidatista. Niin aika vaikea keksiä, että kelle yritykselle Seidat ei sopisi. Mutta ehkä on helpompi sanoa, kelle se voi sopia, niin ehkä niinpä, että yritykset, ketä kiinnostaa asiakaskokemus, vaikuttavuus, henkilöstökokemus, vaikuttavuus siinä. Ja sitten niinku yritykset, jotka hallitsee paljon materiaalia, hyötyy erityisesti Seidatista. Ja sitten kun tulee siihen, sitä perinteinen yritysten ongelma, että tieto asuu vähän all over the place, niin Seidat poistaa kyllä kaiken tällaisen ongelman. Mutta kasvu- ja kehityshaluiset yritykset, joita kiinnostaa asiakas- ja henkilöstökokemus. Jos kiinnostaa nähdä, että miten yli 70 myynnin ammattilaista käyttää Seidattia myyntityössä eri niin kuin, tavoilla, erilaisissa myynnin eri vaiheissa, niin meiltä löytyy tästä aika monen vuoden käyttökokemus ja näyttöjä ja palautetta. Että olkaa yhteys, niin katsotaan vähän, että meidän Seidat näyttää ja miltä se voisi näyttää teille. Spontaan ei maksettu palautetta.